No niin, testi, testi, testi. Nyt ehkä kuuluu. Tuolla jostain syystä nämä kaikki asetukset ja kaikki menee aina ihan sotkuksi tässä näin, tässä aina kun tietokoneen käynnistää uudelleen, mutta nyt näkyy ainakin mittarissa jotain virtaa, jotain hyppii tuolla kuvia. Ehkä mahdollisesti nyt jopa ääni kuuluu ja sieltä tulee kommentti, joka vastaa myöntävästi aiheeseen. Se on hyvä. Eli otetaan kolmas kerta toden sanoja. Tervetuloa tällä kertaa Äänten kanssa maailmankaikkeuden hömppäkanavan pariin. Meillä on täällä Nestekiden nostalgia lähetys käynnissä. Ja sehän tarkoittaa sitä, että tuon näköinen laite, sillä pelataan niitä pelejä, joista aikoinaan jäi sitten tuo selvittäminen kesken, että mitenhän niissä mahdollisesti tapahtuu. Ja kolme peliä tarkoituksena käydä tänä iltana läpi, ja niistä ensimmäinen on Hudson Softwaren Adventure Island, eli Seikkailujen saari, joka on mielestäni aika hyvä tasoloikka, ehkä jopa parempi kuin tuo Launch Title, jota viime episodissa pelattiin, eli Mario-peli. Vielä kun saisimme tuon Game Boyn päälle, niin sitten rupeaisi olemaan aika hyvä. Eli klikkaillaan tuolta tuommoinen ruutu ja toivotaan, että se pysyy siinä näkyvillä. Eli tässä ollaan joku tämmöinen alkuasukas jollakin saarivaltakunnalla sitten, joka herää yhtenä päivänä siihen, että tippuu tuommoinen päähän joku palmupuusta hedelmä ja sitten pitää ilmeisesti tässä jälleen joku prinsessa pelastaa tai jotain tällaista hyvin sukupuolittunutta, kuten asiaan kuuluu. Tietenkin. En ihan muista, mikä se juoni tässä enää mahtoi olla. Mulla on tähän kyllä kaikki manuaalitkin ja kaikki olemassa jossain, mutta ei missään käden ulottuvilla tällä hetkellä. Eli dinosaurukset on myös tässä suuressa osassa ja niillä ratsastaneen, niin kuin tästä alkuvalikosta voi päätellä. Mutta painetaan tuosta starttia ja katsotaan. Siinä näkyy, tässä on siis useita saaria näköjään, millä mennään. Ja ensimmäinen olisi tommonen kuin Fern Island, eli mikäs tämä on? Saniaissaaret. Ja tässä alussa on tämmönen itemiselekti, eli kun sä keräilet sitten itemeitä tuolta, niin sä voit talletella ne tähän alkuvalikkoon, ja se on ihan kätevä systeemi. Mutta vielä tällä hetkellä meillä ei ole mitään, eli pitää painaa starttia. Tää on tämmönen kaifari. Sieltä me saadaan kirves, sitten me voidaan heitellä niitä kirveitä ja ampua niillä esimerkiksi etanoita, joita tulee vastaan. Noista munista saa lisävarusteita, kuten esimerkiksi skeittilaudan, kuinkas muutenkaan 90-luvun radikaali meininki. Skateboarding is not a crime. Ja kun se saa skeittilaudan, niin se on ainoa kerta, kun tää hahmo hymyilee. Sitten näissä muissa spriteissä se näyttää sellainen vähän niinku tommonen, että se ei oikein tykkää. Mut sieltä me saatiin dinosaurus, ja sitten tää dinosauri osaa potkia maasta tollasia ikään kuin partikkeleita, ja sitten se niillä voi hyökkäillä vastaan tulevien otusten kimppuun. Ja sitten lopuksi mennään luolaan, ja sitten me päästään kenttälä. Ja munilla on suuri merkitys tässä pelissä jostain syystä myös bonuksena, että voin aina valita munan ja sieltä saa jotain sitten randomisti sen sisällöstä. Ja nyt kun meillä on tuossa alkuvalikossa noin jutut, niin me voidaan laittaa sieltä esimerkiksi toi dinosauri talteen, jos mä painan, että B eli 0. No niin, nyt meillä on yhden värinen dinosaurus tuolla sitten mukana. Ja niillä on joku pointti, että tietyn värinen dinosaurus tekee tietyn värisiä juttuja. Apu. Täällä voi myös jarruttaa tälleen. Mutta noin on pahoin noin kivet, jos siihen kiven törmää tai muuhun, niin se pönnättää ton skeittilautansa.
täällä on joku salaisuus jossain. Tietyssä kohdassa kun hyppää, niin se muljii sellaisen munan, mistä pääsee jonnekin. Mä en enää muista, missä se oli. Toi sammakko on pahassa seuraa. Ja tuolla tulee Lorea, mutta mä en kerkeä lukea sitä. No niin, sieltä mentiin luolaan. Tärkeä Lori, pelin alkuperän nimi on Mestari Takashin seikkailusaari. Päähenkilö on mallinnettu kyseisen herran mukaan, joka oli jonkunlainen mestaripelaaja julkishahmo noihin aikaan. Vai siis Takahashin. Ahaa, eli tämäkin siis perustuu TV-sarjaan. Vai jonkinnäköiseen kuitenkin julkishahmoon. Näitä on kuitenkin Nintendollakin aika monia näitä pelejä. Ihan tuolle Nessille löytyy. Mutta mestaripelaaja julkisaa. Vai siis niinku, siis pelasiko se videopelejä sitten vai siis niinku, mitä ihan? Oliko se joku aikansa gamer sitten? Hyi, tuolla tulee iso pelo. Niin, sieltä saatiin taas toi dinosauri. Mut joo, siis tuolle Nintendo Entertainment Systemillekin löytyy näitä niinku ainakin 3 Adventure Island peliä. En oo pelannut niitä hirveästi. Tämä omistin lapsen kyllä tän Adventure Islandin. En tiedä, onko tällekin tehty Game Boyllekin vielä jatkossa. Vähän tukkosuutta linjoilla näköjään taas, mutta katsotaan mitä se tarkoittaa. Nyt mä saan vaan huonoja. Ja se on tosiaan 1000 kysymys, mitä tämä mestari Takahashi oikeasti teki tai osasi. Aika jännä, mutta kun tää peli kuitenkin sit sijoittuu vielä jonnekin selkeästi menneisyyteen, kun tässä on dinosauruksia sun muita fantastisia hirviöitä, mutta en sit tiedä. En todellakaan tiedä. Nyt mulla on jo 2 tollasta dinosaurusta, niin kai mä voin ottaa sen sauruksen mukaan vai pitäisikö mun säilyä sen? Säilytään sen tonne. Nyt mulla on 2 dinosaurusta tuolla tallassa. Pahan päivän varalle. Tosiaan vihollisten päälle hyppiminen niinku Mariossa, se ei kannata, koska näitä vihollisia ei voi taututtaa muuten kuin näillä kirveillä tai muilla hyökkäyksillä. Apua. Toi käärme osaa sylkeä tulta meidän niskaan. Jos tuolla alhaalla toi menee toi palkki nollille, niin sit tulee pelin loppu. Eli se on vähän niinku aika tai semmonen energia, mut sit sitä saa noilla vissiin noilla syömällä noita hedelmiä niin kasvatettua. Sit jos jää vaan paikalleen, niin sieltä takaa tulee semmonen hirviö, joka tappaa sut, että tässä pitää olla koko ajan liikkeessä. Tää peli ei sikäli anna armoa, mutta mitä taisi tulla eka loppuvastus siitä? Vai onks tää kenttä ennen eka loppuvastusta? Mutta noni, kato, siellä muuttuu heti vaikeammaksi. Ei pidä mennä skeittailemaan jonnekin laavamereen. Mutta tietyt dinosaurukset osaa myös selviytyä tosta laavasta. Muistaakseni ei kuitenkaan toi, mikä meillä tällä hetkellä on. Täällä voi kiivetä jonnekin kaktusten päälle. Ai, kato, se muuttuu heti vaikeammaksi tää kenttä. Ei se mitään. Aikoinaan mä pääsin tässä muistaakseni ihan viimeisellä loppuvastuksella, mutta en ikinä muista, että pääsinkö mä sitä viimeistä loppuvastusta läpi. Eli tämäkin periaatteessa jää sitten sellaiseen kategoriaan, että vähän niinku kesken jää. No eri dinosauruksilla on eri tommonen niinku maa, tommonen pelikorttimaa, ja tää on se, joka osaa mennä sit tuolla laavassa, katsotaan se. Joo, se ei välitä mitään. Mm.
Nyt loppuu toi aika tuolla alhaalla, mutta toivottavasti me ollaan kohta perin. Noniin. Aika lyhyitä, siunatun lyhyitä nämä kentät silleen, että no niin, nyt tulee mulle, nyt tulee joku pahis. Laitetaan tallennusta tuohon noin, että jos pahis saa meidät kiikki. Se on iso kaktus. Kaktus, joka yrittää kasvattaa tuollaisia oksia, mutta se räjähti saman tien. Se ei jäänyt kauan meitä piikittelemään se kaktus. Ja sitten aina kun pääpahis on voitettu, niin mennään seuraavalle saarelle. Ja mikäpä se sitten mahtoi olla? Se on Lake Island, eli tuhansien järvien saari. Ja tallennetaan nyt siihen sitten taas. Ootas, mistä snapista tekee sen automaattisesti? Shift ja F1, no niin. Ja kai tonkin dinosauruksen voi laittaa tonne talteen sitten taas ja lähteä liikenteeseen. Liekkiä ei voi sammuttaa kirveellä. Ja toi on paha, toi on panssarisammakko, sitä pitää ampua kaksi kertaa. Tota tarvii ampua vaan kerran. Toi lintu olisi muninutkaan, niin se onkin muna, jos tois saanut jonkun bonuksen, mutta sit kun tää liikkuu niin nopeasti, niin tällä ei voi peruuttaa tällä laudalla, tällä voi vain jarruttaa. Eli nyt meiltä jäi joku ehkä mahdollisesti eksoottinen dinosauri saamatta sieltä, mutta sitten ehkä jostain noista munista avautuu myös jotain bonustasoja, jos en ihan väärin muista, mutta se nyt kuuluisi tähän Nintendo-logiikkaan. Tai Game Boy-logiikkaan laajemmin. Lake Island. Mitäs sitten tapahtuu? Lisää skeittausta. Mikäs toi kukka oli? Kato, tuolta tulee joku helvetin... Toi on paha, toi on joku... Mikä toi on? Hölkkäävä krokotiili tai joku. En saanut sitä edes hengille. Silläkin oli tommonen panssari, ja vaikka siihen osu, niin se vaan muuttaa väriä. Ja sammakot on pahoja. No niin, nyt lähti pois. Ei se mitään. Tämä on se panssarisammakko. Ensin se on harmaa ja, tai tumman harmaa ja sitten se on vaalea. Jaha, residentti japanitieteemme Krugman 420 kertoo meille sitten tällaisen taustastourin, että Takahashi paljasti 2017, ettei oikeasti osaa juurikaan pelata pelejä. Hahmo sai alkunsa Hudsonin promotiimin ajatuksesta päästä halvalla tekemällä yhdestä firman työntekijästä julkis. Aha, eli tää oli feikki julkis sitten. Fake news. Takahashi oli tiimin hierarkiassa alin työntekijä, joten valinta osui häneen. Takahashin sanotaan vihanneen ajatusta, mutta ottaneensa pestiin vastaan pomon käskyn. Selvä. Mut miten sä voit promota peliäs jollain kuuluisalla tyypillä, joka ei oikeasti kuuluisa? Vähän nurinkurinen ajatus, mutta ehkä japanilaisittain sitten tämä käy järkeen. En ihan hoksaa kyllä. Varsinkaan tosiaan, kun tää ei sijoitu tosimaailmaan tai että tässä olisi mitään niinku yhteyttä. Tämähän on täyttä fantasiaa, mutta ehkä se logiikka sitten oli, että sun pitää olla hirmu hyvä pelaaja, että sä osaat pelata näin hyviä pelejä, ja sitä kaikki haluaa todistaa, että ups, että kylläpäs minä olen kova tyyppi. En todella tiedä. Miksi japanilaisen firman nimi on Hudson? Se on tietysti myös mielenkiintoinen kysymys. Tämän
Hussanin se tunnuslogo on sellainen kerhiläinen, mikähän se on. Olisiko joku mehiläinen tai joku muu siipikäs. Nyt me saatiin tämmönen vesilisko. Vedessä menevä dinosaurus, joka sit taas ei oo kyllä täällä kuivalla maalla yhtään hyvä. Ja toi hahmo näyttää vielä erityisen mälsältä, kun se saa sen. Mutta vedessä sitten se on hyvä. Hyvä vesikentissä. Uiva. Lisko. Ja tänne piti olla Lake Island, niin että ehkä me saadaan jotain leiksejä täältä. Pistetään sekin nyt tonne talteen. Kato, nyt me ollaan kohta kerätty koko sarja näitä dinosauruksia täällä. Että meillä on niitä oikein rivissä siinä. Tämä on vaan jotenkin kaikin puolin, en mä tiedä, tykkään tästä pelistä, tykkään grafiikoista, tykkään musiikeista, tykkään pelattavuudesta. Tämä on vaan niinku tämmönen, en mä tiedä, kaikin puolin jotenkin hyvä Game Boy-peli kyllä. Ylipäänsä tasoloikkana ihan hyvä tämmönen. Että on kyllä kestänyt aikaakin, jos sulattaa nämä Game Boy-grafiikat, niin mielestäni aika kiva. Jaha. Lintu muli nyt dinosauruksen munan vähän käänteisevoluutiota käyttäen sitten siitä, kun saatiin semmoinen siihen. Jaha, ja hydraatiobottikin on herännyt. Terve, hydraatiobotti. Se muistuttaa aina, että milloin pitää juoda vettä tai muuta nestettä. Ettei kokonaan kuivahda tässä striimatessa. Juomanahan tänään on hetkonen, mikäs tämä on? Marlin piristävä hyvinvointijuoma, johon on sekoitettu metsämarjojen lisäksi vihreitä kahvipapuja ja guaranaa, mikä kuulostaa aika iljettävältä, mutta ihan hyvän makustahan tuo on ja tosiaan vähän piristää silleen. Eikä ole niin kallista kuin, että kittaisi saman litramäärän jotain energiajuomaa. Nyt toi näyttäisi olevan veden alla. Tuosta päätelen, tuosta pikkuruudusta, sitten otetaan toi vesilisko sieltä. Ja ilmeisesti, kuten vähän mä arvuttelin, niin tätä takahashia sitten ilmeisesti esiteltiin live-tapahtumissa lapsille jonain mystisenä superpelaajana. Omien sanojensa mukaan sai koko vartalo ihottuman lapsille valehtelemisesta aiheutuneesta stressistä. Koko wiki kuulostaa trollin kirjoittamalta, mutta tuskin on. Totuus on jälleen tässä tarua ihmeellisempää sitten. Minä ajattelin, että tässä on kysymyksessä ihan vaan tämmönen lannevaatetta käyttävä alkuasukas tyyppi, mutta sillä onkin tämmönen joku outo tosimaailman sitten taustatarina. Onpa erikoista. Mun mielestä tällä hahmolla myös joku nimi, joka ei kyllä todellakaan ole mikään takahashi siinä manuaalissa, vaan joku tyyli Billy Bob tai yhtä kornia, mutta tietenkin näähän aina muuttuu. Hetkonen muuten. Eikö mä ottanutkaan nyt sitä vesiliskoa? Mähän menen täällä nyt ihan itseksin. Mä taisin unohtaa ottaa sen. No, onpahan siellä sitten. Täältä löytyy veden pinta, jota ei voi rikkoa. Ai. Ja tässä on kyllä semmoinen homma, että se on kerta ja laaki, että jos suhun koskettaa ilman, että sulla on joku lisävaruste käytössä, niin sit se kyllä on vaan kuoleman paikka. Mutta katsotaan, nyt meillä on toi dinosauri käytössä, niin katsotaan miltä se meininki tuntuu sen kanssa. Mutta nyt mä en voi ampua, kun mä saan tuolta ton, nyt mä pystyn ampumaan ja uipottamaan. Ja tää menee tosiaan paljon nopeammin kyllä täällä veden alla. Tämä otus, mutta onko sekään tarpeeksi nopea saane? Noita voi olla vaan rajallinen määrä näytöllä näköjään, noita kirveitä, että se voi aiheuttaa ongelmia. Ja toi ei välittänyt kirveestä mitään toi kala. Se ui suoraan sen läpi. (Tos)
Takahashin roolistaan sama bonuspalkkia oli 0 jeniä. Tämä kuulostaa reilulta, reilulta bonukselta. Ja tuleekos nyt sitten jo järven hirviö? Joo, kyllä, täältä tulee joku tämmönen rapu, joka on kuoressansa. Ei, se tappoi mun dinosauruksen. Ilkeä rapu. Mutta on kuitenkin pääteltävissä, että tää ei oo niitä vaikeimpia niin sanottuja Nintendo-vaikeita pelejä, koska meikäläinenkin on jo lapsena päässyt tän ihan melkein loppupäähän, että vaikka ehkä sitten sen takia on pitänyt kehittää tämmönen kuin mystinen superpelaaja siihen taakse, mutta en tiedä. Mutta me päästiin nyt Desert Islandille ja harmillista, että meidän dinosaurus kärsi kuolemaan siellä, mutta pääsimme hänen avullaan sitten loppuvastuksesta läpi. Sieltä tuli joku ihme nalle, karhu tai joku muu, en tiedä mikä. Okei. Tuossa sai 1000 pistettä tuosta kukasta, mutta en tiedä, olisiko sillä ollut joku muukin merkitys tässä pelissä. Tuolla tuli myös Takahashin pärstävärkki, pitää pärittää saada se näkyville jossain vaiheessa. Aha, tosta olisi päässyt hyppyriin, mutta tää ei tän skeittilaudan kanssa halunnut mennä siihen. No mukavan tällaisia tosi lyhyitä tällaisia rykäyksiä nämä kentät, että eikä jää epäselväksi, että mihin pitäisi mennä. Kato, sieltä sai lisää elämää. Osasin valita oikean munan. Jaha. Mikähän, olisiko joku dinosaurus tähän hyvä, en tiedä. Jos täältä löytyy laavaa vai mitä täältä löytyy. Tuolla onkin pohjaton kuilu, jonka yli juuri ja juuri voi päästä. Aha, ja sieltä tuli heti sitten lepakko katosta ja nappas. Otetaan nyt yksi tämmönen dinosaurus, kun mulla niitä kerran on. Niin. Ja nyt meiltä puuttuu muuten kirves sitten, että se niitäkin voi varastoida tuohon alkuruutuun. Ja tää oli tää pahankka. Onneksi se apua, se tulee takas. Onpa tiukkoja hyppyjä. No niin, tules nyt sinä sieltä. Ja aikakin meinaa loppua. Tämähän on nyt tiukka meininki. Nehän sieltä sai toisen samanlaisen dinosauruksen. En tiedä, stäkkäytyykö noin sillä, että meneekö se toinen sitten jonnekin talteen jossain vai. Apua, aika loppuu tai energia. Pitää syödä hedelmää nopeasti. No niin, äkkiä sinne luolan sisäiseen luolaan. Ai, saankohan mä ton tohon... Katotaas, saanko mä ton tohon... Näyttää pelkkää mustaa. No, ei se sitten halua näyttää sitä Google Chromea teille, mutta on tuommoinen vähän tuommoinen pyylevä, vähän niin kuin, kyllä sama ilmehän tuolla kaverilla on tuommoinen, niin kuin, että huulet on mutrussa tuossa noin niin kuin spriteissa ja sillä on tuommoinen lippis päässä. Perkeles viekö, saisikohan sen tuohon tuonne työpöydälle ja sieltä tuonne Irfan viewiin, niin sieltähän me saadaan se tähän näytölle.
Pois sinä sieltä ja Irfan View tilalle. Katsotaan. Mistäs me saadaan? Alas sovelluksessa vai? Ei kun vaan tuplaklikkaus. Niin. Noniin, siinähän se vihdoin on. Eli no, mihin sä menit nyt sieltä? Miksi se näyttää sen vaan silloin, kun mulla on valittuna se? No, näyttäkö vaikka sitten noin. Eli tämän näköinen kaveri on sitten se, johonka jotenkin on pohjattu tämä sprite ja tämä pelihahmo. Että tämä on nyt sitten mystinen mestari Takahashi, joka ei ollut mestari laisinkaan, vaan joku Hudson Softin työntekijä, joka oli palkattu nollalla jenillä esittämään mestaripelaaja. Erikoinen tapaus, mutta onhan noissa samaa näköä kyllä, joo. Nyt kun katsoo, nyt kun mainitsee, niin kyllähän se pitää paikkansa. Vai sellaista? Kaikkea sitä oppii näin vanhalla iällä vielä, että joka oppii ja ikä kaikki on, miten sitä sanotaan. Mutta Desert Islandilla jatkuu meiningit, mitä sitten tulee vastaan seuraavaksi. Mut se tosiaan selvittää ton ilmeen arvotuksen, koska mulla on aina ollut vähän se arvotus, että miksi toi on noin niin... Miks tolla on noin ikävä ilme tolla kaverilla, että... Onks... Luulin, että sieltä saa jonkun bonuksen, mut sehän olikin ikävä kookospähkinä, joka osui suoraan päähän, ja nyt mulla ei oo ees kirveitä. Niin hyppääköhän toi käärme mun niskaan? Eikö mä hyppäsin sen käärmeen niskaan? Olipas hölmö juttu. Nyt meidän pitää ottaa toi kirves tuolta varastosta, että on kättä pidempää. Olis kirveellä töitä. Tota piti väistää, eikä kerätä sitä, mutta se pomppii vielä maan pintaa pitkin. Voi helvetti. Nyt mulla ei ole kirvestä taaskaan. Nyt tää rupes menemään säähentämiseksi. Ja nolla elämääkin, eli nyt on pakko tallentaa sitten tohon, koska nyt tulee game over. Ja sitähän me ei haluta, koska me halutaan päästä tää läpi ja katsoa, että mitä tälle kaverille nyt sitten oikein tapahtuu loppupeleissä niin sanotusti. Siinäkin sellainen kielikuva, joka kerrankin osuu oikeaan kohtaan. Loppupeleistä on silloin todellakin kysymys. Älä polta itseäsi. Sieltä onneksi sai lisää. Maitopurki vai mikä se on? Ehkä siinä lukee H niinku Hudson, mutta se näyttää M-kirjaimelta vähän niinku se maito. Maitopuuri. Ei niin, ja toi perkeleen pomppiva juttu on vaarallinen. Tuolla on taas sellainen. Onneksi se näyttää pomppivan aina samalla tavalla, niin sitä voi vähän ennakoida. Apu. Tähän on myös kentän valinta cheatti olemassa kyllä muistaakseni. Mulla on just joku oikea vasen AB, mutta ehkä me emme sitä tänään tarvitse. Tässä on paljon myös sellaisia salaisia juttuja, että tietyssä kohdassa hyppää, niin sitten joku muna ilmestyy. Mutta nyt mä en onnistunut vielä täällä pelireissulla löytämään yhtään, mutta... Lapsena ehkä mä muistin, missä ne oli ne salaiset paikat. Ison kivenkin voi hävittää, jos on hyvä dinosaurus käytössä. Toi meni nyt tonne kiven sisään. Sitä ei saa siellä. Mut nyt se tulikin takaisin. Pitäis koko ajan olla juoksemassa, kun toi aika menee niin hiton lujaa tuolla alakerrassa. Nyt maitoa, siitä saa onneksi tuota täydet energiat.
Choose an egg. Jaha, nyt olisi tommonen desertti sitten tuolla. Olisiko on se tämä dinosauri sitten sille sopiva? Ja mitä helvettiä mä nyt painoin? Mä painoin jotain resettiä, ei voi olla totta. Mitenkäs tämä nyt on selitettävissä? No, nyt mun pitää vetää toi sama kenttä uudelleen näköjään sitten. Olipas tyhmä temppu, mutta... Minkäs sille mahtaa? Tämä on maailmankaikkeuden hömppäkanava. Täällä voi tapahtua ei aivan mitä hyvänsä. Täällä ei olla pro-gamereita. Täällä ollaan vaan tällaisia ihme urpoja, jotka fiilistelevät. Ai, tyhmyydestä sakotetaan. Voi hypätä kaikki nää läpi. Se, nimittäin mä muistan, että jossain tuollaisessa saumakohdassa on jotain niitä salaisuuksia. Sama kenttä uudelleen. Ehkä se meni vähän nopeammin tällä kertaa. Choose an egg. Nyt saatiin huono egg. Sieltä tuli vaan 50 pistettä. No niin, ja nyt ei paineta mitään resettiä hitto vieläkään, vaan nyt painetaan tallennusta. No niin. Oho. Täältä tulee jotain isompia lintuja. Se on taas hauska tässä, että tässä on niin kuin joka tasossa on vähän erilaiset viholliset. Että vähän niin kuin vaihtelua aina tässä. Täällä on jotain skorppareita ja juoksuhiekkaa totta kai. Siinä pitää hyppiä, ettei uppoa sinne. Ai niin, se neljäs dinosaurushan on lentolisko, mutta nythän mä muistankin sen. Eli sillä voi lentää sitten ilmassa, niin ei tarvitse upota mihinkään. Sitä me ei olla vielä saatu. Mikä helvetti siinäkin? Jotkut näistä aika nopeita liikkeissä, niin tulee niitä vauhtia silmään. Jotain ihme korppikotkia. Apua! Älä nyt huku sinne. Se on tää loikkia. Anna taas tosta tonne tallennus. Mikäs säältä nyt sitten tulee loppuvihollinen? Tuolla se on joku pahanlaatuinen skorppari tai muu. Nämä pahiksetkin on aika hyvin tai helposti päihitettävissä tässä, että ne on aika tommosia selkeitä, ei yksinkertaisia. Niissä ei ole sellaisia mitään kauheita cheapeja trikkejä. Niin se käy jättämässä tommosen H niin kuin Hudson-lipun joka saarelle. Ja seuraavana on sitten jääsaari. Ja sitten pitää varmaan vaihtaa tommoseen saurukseen. Mitä tulee jääsaarelta vastaan? Pitäis varmaan sit pelata ne, jos ne Nintendolle tolle Nessille nää
Adventure Islandit, että onko ne yhtä hyviä kuin tää Game Boy-versio. Miksi päivät olisi? Mulla oli kyllä joku niistä Adventure Islandeista. Mulla oli semmonen tosiaan se piraatti, kiinalainen piraattikone, mistä mä oon puhunut aikaisemminkin. Niin siinä oli joku semmonen 500 in one piraattikasetti, mihin ne oli vaan dumpattu kaikkia pelejä. Ja kyllä Adventure Island joku niistä oli myös siellä, mutta sitä mä en sit pelannut niin paljon, kun siinä oli kaikkea muuta pelattavaa. Teksti TV:stä aikoinaan hankittua piraattikaa. Mutta se myyjä tosiaan kaupitteli sitä ihan tavallisena Nintendona 100 markan hintaan, mutta se paljastuikin sitten Subor-nimiseksi laitteeksi. Täällä on paljon kukkia, mutta toista kukkaa ei voi poimia jostain syystä, ja sieltä tulee taas tommoinen. No ei oo vähän cheap noin, mitkä tulee tuolta takaa tällä äkkiä, mutta vaatii nopeita refleksejä. Näet, sieltä tulee toinen. Jos nää projektiilit ei edes yllä siihen. Ja vielä kolmas kerta toden sanoo, ärsyttävä tyyppi. Sieltä saa nyt lisää elää. Ja 100 pistettä vaan. Jaha, ja nyt olisi vesikenttä, mutta meillä ei ole nyt sitä vesiliskoa, se kuva oli sinne. Ei sitä varmaan kannata perusdinosaurustakaan ottaa sinne mukaan. Musta tuntuu, että se ei oikein sovellu tuohon ympäristöön. Niin mennään sitten ihan tälleen paljalta ikään kuin. Onhan toi hyvä vai huono juttu? Näköjään huono juttu, se jäi sinne sisälle. Miten mä pääsen pois sieltä? Apua. Jotain niinku merimiinoja tai jotain tuolla. Bad Egg. Sveitsissä on se niminen paikkakunta kuin Bad Egg. Se näyttää niin kuin huono muna kylteissä. Ihan hauska. Bad Egg. Ihan täällä jääsaarella tulee sitten Jänö Jussiakin vastaan. Kaiken se tappaa, mikä vastaan tulee. Tää on vähän niinku ruudun päivitys on vähän epätasainen, mutta en tiedä, johtuuko emulaatiosta vai kuuluuko se asiaan, että kun on paljon näitä skritejä näytöllä, niin tää vähän tää ruudun päivitys on verkkaisen. Aha! Kato, sieltä sai risti S:n, eli se on nyt sitten lentolisko, ja se osaa heittellä kiviä. Aika kätevä. Mun ei tarvi välittää mitään, mitä tuolla alakerrassa tapahtuu. Jotkut pingviinit, eli flightless birdsit, siellä vaan hyppii, mutta mä lennän kirkkaasti niiden yli. Kätevää. Mä voin lennellä täälläkin. Jei! Luolassa ei ehkä kannata lennellä kuitenkaan tuolla sauruksella, mutta laitetaan se vaan nyt tauolle. Ja täällä on sillä aikaa tehty salapoliisityöskentelyä ja selvitetty, että mistä tulee Hudsonin nimi.
nimittäin siitä, että firman perustaja oli tulenpalava rautatieotaku ja otti nimen Kokutetsu C62 höyryveturin Hudson-tyyppisestä akselijärjestyksestä. No nyt tiedämme tämänkin. Kiitos Krugman 420 jälleen erinomaisesta taustatyöskentelystä. Tämähän on varsin mielenkiintoista tietoa. Olisin olettanut, että se liittyy tietenkin hetkonen Hudson jokeen, eikö sen niminen kuuluisa joki ole olemassa, mutta ehkä ne akselijärjestys on sitten saanut nimensä sen mukaan ja sitten tämän Hudson softaa saanut sitten sen mukaan. Näillä on yleensä hyvin mielenkiintoiset etymologiat kyllä. Ja tietysti Alien elokuvan suurena fanina muistamme tietysti myös, että Hudson niminen hahmo esiintyi Aliensissa ja lausui kuolemattoman sanan Game over, man! Game over! Joita todennäköisesti toivottavasti emme joudu käyttämään tämän striimin aikana kuitenkaan. Ainakaan tämän pelin aikana, koska game overita me emme ota vastaan. Vaan me pääsemme tämän kertaheitolla läpi. Jääluola on vähän yksitoikkonen mesta. Siinä ei paljon ollut. Paljon sisältöä ollut siinä. Jaha, nyt tulee taas joku pahis nimestä musiikista päätellen. Ja katsotaan, kuka se tällä kertaa. Mustekala jääluolassa. Vähän epätodennäköinen. Täh, mihin mä kuolen? Tai menetin dinosauruksen? Jotenkin mä en huomannut tuota projektiille. Apua, täällä on liukasta vielä. Ja nyt se tulee tietenkin tonne. Onneksi ne räjähtää siunnattu nopeasti. Mä opin sen. Ja sitten. Cave Island. Luola saa. Pitäisikö nyt kokeilla ottaa lentolisko ja lentää vaan koko roskan yli? Onnistuuko se? Ei meidän tarvitse noita maakrapuja tuolla katsella. Mehän voimme vain lentää tämän läpi. Paitsi että noita pitää kuitenkin keräillä, muuten me kuollaan nälkään. Nyt sillä on muuten eri ilmat tuolla kaverilla. Nyt se on vähän tullut. You've been live for just over 1 hour. By this point in your broadcast, you should have consumed at least 4 ots, 120 ml of water to maintain optimum hydration. Selvä. Kiva, että se tulee tuohon chattiinkin näkyviin. Totta kai miksei tulisi. No, otetaan nyt sitten. No, mulla jotain muuta kiivotavaa vaan. Mä tykkään jotenkin myös tästä tulee jotenkin semmonen kasino. Semmonen, tiedättekö te ne... mitä kaikissa ravintoloissa ja räkälöissä ja marketeissa oli aikoinaan. Ja on edelleenkin niitä laitteita. Mitä noita nyt on? Toi... Jotenkin toi... Niin jotenkin siitä tulee semmonen pelikone mieleen. Mitä ne nyt on nimeltään? Se missä on aina se renkotus. Se din-din-din-din-din-din-din-din. Ne on jotain korttipelejä. Mitä simuloidaan nykyään tietokoneen ruudulla sellaisia rahapelejä. Mun tässä kentissä on kyllä silleen vähän kyllä jonkun verran kuitenkin vaihtelua kanssa. Sitten, että kaikki ei ole tollasia scrollaavia sivulle, vaan täällä on myös tällaisia sitten kiipeilykenttiä. Mitenkäs täällä se ei ole? No. Nyt jäi yksi arbuusi syömättä. Toivottavasti se ei aiheuta meille kuulua. Thank you.
mitä muuta täällä? Ei kun mä laitoin sen tonne jääkaappiin, mä laitoin näistä. Tää sitten juoda vaan tätä. Alkaako huijata taas ja lentää koko matka? Lentäen oli sit jo perillä mainostaa Finnair. Tässä vaan noita hedelmiä saada. Ai perkele! Ai saakeli! Mikä ikävä sammakko. Nyt en kyllä tykkää yhtään. Ärsyttävä sammakko. Tuli ja ilmasta nakkas kuule. Lentolisma. Mitenkä tämä voi olla mahdollista? Tämä on nyt kyllä luonnon vastaista. Noita sammakoita ei kyllä enää täällä katso. Ne ammutaan kaikki hiipeen. Ja sieltäkin tulee taas toi hölkkäjä tyyli. Pirullisia otuksia nuo sammakot. Tuoki saatanan, mikä hölkkäävä krokotiili. Se on kyllä ilkeä tyyppi. Kaksi dinosaurusta joutui kärsimään tämän kentän takia. Tämä oli nyt kyllä tappiollinen kenttä. Pahempi juttu, ja sieltä sai vaan 50 pointsia. Bad egg jälleen. Eikä meillä ole kirvestäkään enää. Ei voi mitään muuta kuin tuolta toinen dinosaurus. Sanoks meillä on niitä kuitenkin tallissa ikään kuin vielä muutamaa jäljellä. No, mihinkäs sä lennät? Viholliset ei myöskään respawnaudu, kun menee tonne ruudun ulkopuolelle. Eli se on myös ihan mukava juttu, mutta aha, täällä olikin sitten tota laavaa vissiin. Tää on laavan kestävä saurus sit seuraavaksi. Toivottavasti se osaa tuoda viihtyä, eikä kuole mihinkään typeryksyyn. Mä en tykkää yhtään sellaisista peleissä, missä viholliset respawnautuu. Hint hint, Mega Man. Ärsyttävä peli. Onneksi on dinosaurus, joka kestää tätä ääriolosuhteita täällä. Nyt loppuu energia, missä on kaikki syötävä. Viime hetken. Tuolla Windowsilla on tätä tallennusseuranta otettiin käyttöön. Mitähän se tarkoittaa? Tuolla olisi nyt niin jotain aaltoja tuolla. Onkohan tää nyt sitten uimiskenttä, mutta mulla ei nyt taas noita kirveitä ollenkaan. Mä asensin tänään ton Windowsin sen jonkun uuden päivityksen, että voi olla, että sekin sokki vähän taas jotain audioasetuksia sit tai jotain, en tiedä. Nyt mä pitää olla pasifisti, kun ei ole aseita, niin... No, toi ei osaa hypätä enää ylös. Nyt
ja siitä sai 2000 pistettä jostain syystä. En tiedä mistä syystä. Ehkä vaan siitä, että me löydettiin toi ulospääs. Ja vihollispaikka, mutta mitä helvettiä? Mullahan ei ole kirveitä. No tuolla on yksi annettu mennyt. Olisi ollut paha yrittää tätä ilman mitään asetusta. Tai ei osaa myöskään crouchata. Tarkoitus oli hypätä alas eikä ylös, mutta no, sait siitä varpaillesi. Pitääks meidän aloittaa tää peli alusta, tai siis tää kenttä alusta? En mä tykkää semmosesta, mä haluan nyt jatkaa siitä millään. Ai, se on nopea. Se on nopea toi. Mikä toi? Projektiili, sitä ei. Se jotenkin vaihtaa ehkä nopea. Sitten menen tonne ennakoivasti turvaan. Törmää siihen kanssa. Se on aina vaan nopeampi toi paukku. Tai niitä on ehkä eri nopeuksisia. Boom. Sitten on enää kolme saarta jäljellä, ja tää on joku tämmönen Cloud Island, pilvisaari. Otetaan nyt tommonen saus. Täällä on taas vähän erinäköisiä hyppiviä otuksia. Pirulliset sammakot meitä vaan niin joka mantereella. Erilaisia krapuja. No! Nyt ihan varmuudella painoin kyllä hyppynappia, mutta en tiedä miksi se suuntasi tuonne jorpakkoon. Lapsena sit kun aina kuuntelin näitä biisejä tosi monta kertaa, kun yritti vääntää näitä läpi, niin näihin rupesi keksimään omia lyriikoita on aina taustalla. Onneksi mä en muista enää mitä ne lyriikat oli, mutta yhdessä niissä esiintyi muun muassa Marja-Liisa Kirvesniemi, joka siihen aikaan oli hiihtäjä tai muu urheilija, mutta jotenkin mä niinku päässäni rallattelin sellaisia biisiversioita näistä, mutta onneksi en muista enää mitä ne meni. No niin, nyt
päästiin taas veden alle sitten näköjään. Mutta vesiliskomme on poissa ja niin on lentoliskommekin. Meidän dinosaurukset lähestyy sukupuuttoa pikkuhiljaa. Ehkä se oli tämä Takahashi, jonka syytä ne dinosaurusten sukupuutto sitten tosiasiassa oli kuitenkin. Vähän tällaista kiviset ja soraset tyyppistä eläinoikeusfilosofiaa tässä havaittavissa. Tuolla olisi meille kirves. Se olisi ihan kiva, mutta tuo miina meitä jahtaa edes takaisin. No niin. Nyt on onneksi. No, ota nyt se. Sitten olisi taas luolan paikka. Sieltä sama. Nyt mä sain sen krokotiilin hengellä. Siitä sai, mutta siinä heti kaveri tulee perässä totta kai. Tuolla on Gameboy itse. Siitä sai tonnin, kun keräs Gameboy. Olisikohan sillä ollut jotain muuta merkitystä? Vittjat! Pirullinen otus tuo kroko. Hahmot on lempeitä sillä ei, mutta ärsyttäviä. Hei, kato, nyt mä onnistuin munimaan tuollaisen munan. Kato. Sieltä saa tuollaisen avaimen ja sillä pääsee sitten pilvipalveluiden pariin tänne taivaaseen. Ja siellä saa syödä niin paljon näitä hedelmiä tietenkin, napaan mahtuu ja sit saa muita bonuksia. Kuten esimerkiksi tuolta saa tollasen pelikortin, joka on vesilisko. Nice. Mut se on, kun vaan tietyssä paikassa hyppää, niin sit siihen sen niinku ikään kuin piru kuole. En saanut hengen. Meinas viime hetkellä napata meiltä vesiliskon alta tuo kroko. Mut joo, tommosia salakenttiä tässä on, tai bonuspeliä myös. Tietyissä paikoissa. No niin, nyt meillä olisi sitten pilvikenttä, mutta ei ole muuta kuin vesilisko, että sitä ei viitti semmoseen käyttää. Voi ei, me joudutaan skeittaamaan täällä yläilmoissa. Tää on pahempi. Tai ei meidän ole pakko skeitata, ei ole pakko ottaa tätä skeittilautaa. Se on myös ignorata. Pilven voi onneksi tappaa kirveellä. Thank you.
vakavin vihollinen. Se on jättiläis... joku potka tietenkin. Joka suurempi. Jaha. Miksen mä väistänyt tota, vaikka mä näin, että sieltä tulee tämmönen. En tiedä. Tällä kertaa pitää ennakoida, että sieltä tulee. Ei pitäisi mennä liian lähelle sitä, mutta... Nää lentää vähän kaarassa nää... aseet, niin pitäisi olla silti kuitenkin vähän niin kuin lähellä. Kaverin vaihto onnistuu, mutta sitten se ilmeisesti muuttuu vaarallisemmaksi tämä otus. Myöskin tämä ei niinku... jotenkin laukoo epämääräisen määrämäinen noin. Joskus se pystyy laukoon niitä ihan sarjatulella, mutta... hei! Joskus sitten taas... hei. Varmana väistin sen, mutta otti kuitenkin varpaasta kiinni. Mä en osaa vaan väistää. Mulla jää aina varpaaseen kiinni toi mälli, minkä se syltee suustaan. Ei voi olla totta. No niin. Hyvissä ajoin hypätä, kun ton hyppy on vähän hitaammalla aina. Mun kirveet jää noihin pilviin kiinni, mutta toi ton räkäkimppi ei. Se on tämmöis vähän ikävää! Noni! Come on! Come on! Tästä nyt päästä tänään iltana, mutta ei se mitään, ne on edelliset onkin aika helppoja kyllä ne viholliset, mutta eikö ensin piti olla tuolla lähietäisyydessä, sit sen voi vaan tälleen vaihtaa sen väriä kävelästä. Sitähän sen saisi hyvin ammuttua. Huolta saa aika hyvin osuttua siihen, silloin kun se on tuossa ala-asennossa. Mut jotenkin joskus noin lentää sit vaan läpi tosta noin kirveet, että... niinku yks osuu, mutta muut lentää vaan läpi. No ei kai siinä mitään. Noni, se oli oikea pilvi millä seistä. Ja se oli sitten Pilvisaari. Tulee seuraavaksi. Toivottavasti ei Hirvisaari ainakaan. Tuli Volcano Island.
Sinne pitäisi varmaan ottaa tää dinosaurus sitten, koska sehän kestää laavan, niin ei haittaa, vaikka olisi parit vulkaanot. Päätin näköjään sitten uhrata sen ihan heti kättelyssä, ja sinne meni myös mun kirves. Mutta onneksi kirveitä on jaossa lisää. Säikähän niin kovasti tota sammakkoa nimittäin, joka tuolla vaanii. Mikäs se sitten oli? Se oli 2 kilon siika tai joku. Aika vaarallinen julma tossa. Jaha, nyt mä siis kuolin nälkään. Eli siinä kävi semmonen juttu. Pitää olla vaan, yrittää olla sitten vielä nopeampi tässä hommassa. Muuten täällä on niin kova ruokahalu, että se saa slaagia, jos ei se saa ahdettua ruokaa naamaa. Täällä on kuitenkin vegaaninen ruokavalio, paitsi että en tiedä sitten... Onko se maitoa, mitä se juo, vai jotain muuta siitä pullosta? Näitä ei pitäisi pysähtyä odottelemaan, vaan pitäisi vaan luottaa siihen, että hyppää ja menee. Mä oon aina vähän silleen varovainen, että mä haluan katsoa, että missä se kohtaa se menee. Tässä on myös vähän tällaista momentumia tässä hahmossa, että se ei pysähdy ihan heti, kun päästään irti tuosta liikkumisnapista, vaan se pikkasen niin kuin tulee jatkaa liikerataansa. Mitähän tonne tarvii? Sen en tiedä. Katsotaan, mitä tulee vastaan. Jotenkin noi kukat liittyy tohon hölkkäävään otukseen, koska se usein tulee noiden kukkien yhteydessä. Ja aha, sieltä tippui taas tommonen kookospähkinä päähän. Kuinka saisin rikki kookospähkinän? Tuolta se aina tulee, mutta nyt kun mä oon nopea, niin mä saan sen hengiltä. Voi vitsi, tää on vaarallinen yhdistelmä.
Joo, kato, aina kun on tommonen kukka, niin sieltä tulee tommonen pirun otus. Ehkä se on ihan hyvä, hyvä varoitus sitten jotenkin. Ja toi olisi taas muninut taikamunan, mutta me upotettiin se tonne suohon. Katsotaan, tuleeko nytkin joku kroko? Kyllähän se tulee sieltä. Eli ne ei olekaan ihan niin randomeita kuin miltä, mitä olisi voinut heti olettaa. Ja mä tiesin odottaa sitä, mutta en kuitenkaan hypännyt sitten oikeaan aikaan. Meniks meiltä nyt kaikki aseet sitten? Saadaankos me siitä kuitenkin kiinni? Kokkonen muuten, nyt meillä on vaan nolla elämää. No, kai meillä oli tallennus, että ei kai se nyt niin haittaa sitten. Jos tästä tulee game over, niin me voidaan aina palata edelliseen tilanteeseen. Niin, täällä oli meille taikamuna, mutta siitä saikin dinosauruksen, joo. Hyvä. Sitä ei anneta nyt krokotiilien ruuaksi. Pirun kroko. Krokotiili sen söi kuitenkin, mutta päästiin nyt sentään tonne. Seuraavaa etappia. Volcano Island ja vielä ei ole nähty yhtään laavaa. Olisikohan tämä se, missä se laavakylpy tulee nyt sitten vastaan. Näinhän se tietenkin on, ja olisi pitänyt ottaa se toisen näköinen saurus mukaan, koska muuten siinä käy näin. Ja nyt me päästään katsomaan, miltä näyttää Game Over, man. Game Over. Tuttu ruutu sekin, mutta onneksi meillä on tallennus kuitenkin. Jatkuuko laavakylpy? En tiedä, katsotaan. Mitä tulee täältä vastaan sitten? Ainakin tämmösiä laava... Kuoleeko se tähän? Ei, tää voi hyvin stepata tässä kohtaa, mutta on täällä tällaista... Joo, laavajokia, että... Se kannattaa ottaa toi... Tämä alue. Niin, sitten on taas parempi meininki. Mikä ihme se sitten on? Joku suojelusenkeli me saatiin sieltä, mutta aika uuden näköinen. Yhdessä vaiheessa oli tuolla semmonen keijupainen tai joku. Apua, miten näitä pitäisi väistää? Fuck! Sillä se ei ollut enää
immuuni. Ei, ja nälkä kuolema. Miksi? Miksi tällä on niin kova nälkä koko ajan tällä kaverilla? Uusi yritys sitten vaan. Oli tarkoitus suojella meitä jotenkin ton otuksen, mutta eihän siitä ollut mitään hyötyä. Mikä se oli? What the heck? Äsken ei nimittäin tullut tuota musiikkiakaan, mikä tuolla oli äsken taustalla. Tuo on siinä joku bugi. Tai muu. Samassa paikkaa. Ja nyt hetkonen, nyt ei pidä pysähtyä, kun nyt piti juosta vaan, ettei tuu kuolla taas. Noniin. Saaren pahis tulee sieltä ja se on taas joku tämmönen. Mikäs toi nyt on? Saksi häntä, Edvard. Ollaan suomalaisella hyönteiselläkin on tommonen pihti tuolla hännässä. Sen nimikin on joku pihti häntä tai joku mikä se on. Mikäs tohon pitäis osua oikein? Tää on vähän huono täältä kahdessa. Kuolta osuu siihen Ajattelin jo, että kuolin, kun toi räkä tuli naamalle, mutta se onneksi kerkesi räjähtää ennen kuin se tuli silmille, niin sitten se menikin musta läpi vaan. Jei. Viimeinen saari. Sitten olemme päihittäneet tämän seikkailujen saarin, ja se on tietysti dinosaurussaari. Kuinkas muuten, mutta dinosaurussaarelle päästyään meidän kaikki dinosaurukset on loppulukuun ottamatta yhtä vesiliskoa. Jäniskin osaa hyppiä päälle kyllä tossa. Sitten jos on lähellä myöhemmin. Toi hyppää tuolta mun päältä. Tai aina kun tää peli on pelattu, niin vaihtaa ehkä serveriä kattoo, että olisiko Tukholmassa parempi yhteys kuin Helsingissä tällä kertaa, kun
Näyttää vähän pätkäsevän aina silloin tällöin tuo yhteys. Mutta nyt ollaan veden alla, niin voidaan ottaa vesilisko käyttöön. Se on kiva. Mutta säästy se kuitenkin. Tämä voi edetä jopa vähän liiankin nopeasti, ettei se ei saisi kuitenkaan esimerkiksi noihin piikkeihin törmät. Siitä oli hyötyä siitä sauruksesta. Mutta täällä siitä ei ehkä ole vastaavaa hyötyä kyllä enää. Skärpänen siellä. Mä vielä seuraan noin viholliset mua, jossa mä tapan niitä. Kato nyt toi seuraa, jos mä otan pelikentän ajan. Jaha. Nyt on vähän liikaa lentää ilmassa kaikenlaista herhiläistä sun muuta täällä. Mä aina luulen, että tää hyppää nopeammin kuin se hyppää, mutta ei sitä parane hätiköitä. Pitää vaan odottaa, että menee ja sitten hypätä just oikeaan aikaan. Ja noitakin pitää väistää. Kylläpä nyt on ikävän vaarallinen kenttä. Kirveiden heittely noita vastaan ei ole kauheasti. Tuo kivi osaa kiivetä ylämäkeäkin, se on aika kova. Kova fysiikkamallinnus tässä systeemissä. Nyt pitäisi saada syötävää nälkäkurnia vatsassa. Missä syötävä? Ei, nälkä oli liian kova. Piru vie. Ja ei se vaan osaa siitä mennä niinku nopeasti. Ohi. No nyt se kärpäni meni toiseen osoitteeseen yleensä. Ja tohonkaan ei kannata. Tässä ei oikein voi kiirehtiä tässä. Mut sit samalla tää kuitenkin kannustaa koko ajan kiirehtimiseen. Tää on silleen vähän ristiriitainen meininki tässä. No, nyt kävi taas sitten niin, että hyppynappi ei toiminut.
Ihan niin kuin tässä olisi siis vähän semmoinen systeemi, että vähän niin kuin noissa jossain näppäimistöissä, että kun painaa liian monta nappia samaan aikaan, niin joku ei toimi. Voiko olla, että tämä on niin huono tämä replika-ohjaa, mikä mulla on? Miksei se voisi olla niinkin? Ehkä se on vaan mun mielikuvitus. Nyt sitä ruokaa olisi löydettävä ja vaan nopeasti. Mene. Huh. Ei kuolla nälkään. Game overin koittaessa voi onneksi lohduttautua sillä, ettei duunikseen joudu teeskentelemään olemassa hyvässä. No niin, vielä nolla jenin bonuspalkalla, niin eihän semmonen olisi mistään kotossa. Täällä mennään sitten uimaan taas. Ja lentävä bugi hyökkäsi mun kimppuuni tuossa. Kaikki striimaajat puhuu nyt siitä, varsinkin kun seuraan sellaista ruotsalaista striimaajaa, joka jossain Pohjois-Ruotsissa asuu. Niin kaikki puhuu siitä, että miten paljon ötököitä lentää ja erityisesti noita niin kuin mehiläisiä vai mitä ne on. Niin kuin pistäviä otuksia, niin kun kaikki joutuu pitää ikkunoita auki, kun on hellä. Mullakin on ikkuna auki, mutta mä sain onneksi siihen lahjoituksena hyönteisverkon. Mulla on myös semmonen ilmastointikone, joka ikään kuin sylkee ulos kuumaa ilmaa ja sisällä kylmää ilmaa. Ja sitten täällä pystyy jotenkin elämään. Mut kyllä sieltä kuitenkin sieltä tulee, se ei oo ihan tiivis, niin aina välillä näköjään tulee kuitenkin. Kuitenkin tommosia. Ötököitä sisällä. Kun heituu hämähäkkejä. Mä inhoan hämähäkkejä. Joskus on tullut tosi roteviä hämpiksiä sisään tosta ikkunasta. Mä en yhtään digaile niistä. Siellä kans hyönteisverkotettu ikkuna onkin 24/7 ja silti meinaa läkähtyy. Joo, siis ilman koneellista ilmastointia ja ilmanvaihtoa, niin ei täällä kyllä pystyisi elämään. Silloin kun mä muutin tänne ekana vuonna, niin sattuneesta syystä olin sitten myynyt omistusasuntoni, niin siitä oli jäänyt vähän ylimääräistä rahaa sitten. Onneksi oli sen verran tilillä rahaa, että ostin gigantista alennusmyyntihintaa sellaisen koneellisen ilmanvaihdon. Se oli ihan hyvä investointi. Mitä ihmeötököitä täällä on? Tää on jotain alkueliöitä tai jotain primitiivisia organismeja. Eläviä fossiileja. Tuokin vaan meni läpi tuosta noin kirveet. Mä luulin, että se oli platformi, mutta se olikin taustaa. Olipas ärsyttävää. Nyt mulla ei ole tätä kirvestäkään. Mä otan save. Olis mulla ollut tuolla yksi kirves tuolla varastossa, mutta perkeleis. Selkeästi kuitenkin viimeistä viedään, koska on tällaiset musogit. Jännitys. No niin, ja siellä oli sit semmonen. Ei mahan mitään. Otetaan nyt sit tuo kirves tuolta varastosta.
isoja kastin matoja olisi. Tai muita toukkia. Tai no kastimarit ei ole toukkia, mutta siis niinku, you know what I mean. Mitenkäs tosta olisi pitänyt päästä tien toiselle puolelle? Ei auta muu kuin yrittää aina uudelleen. Tämä on kyllä kova juttu, että jäbä joutui nyt työkseen valehtelemaan lapsille. Niin se on kyllä aika... aikamoista huijausta kyllä jo. Täällä Hömppä-kanavalla ei valehdella lapsille eikä aikuisille. Täällä ei esitetä, että me oltais hyviä pelaajia. Me ollaan vaan ihan normityyppejä. Eikä me myöskään saada... Tai no meillä on sama liksaton kanssa, että 0 jeniä suunnilleen tästä on irronnut tähän mennessä. Eli sikäli kyllä, mutta ilman valheita ja viekkoa. Shift up 1, seivaan tohon ja mitenkäs tää pitäisi nyt ratkaista tää kauhea loikka? Ei! Onks tässä kuitenkin joku juoksunappula, mitä mä en nyt tajunnut? B-tä pohjassa. No nyt kato, kyllä se silleen hyppäs, että ilmeisesti sit se muuttuu nopeammaksi sillä tiemmin. Mutta nyt loppuu taas ruoka sitten kesken, ellei me äkkiä päästä jonnekin maitopurkin äärelle. Tai tonne luolaan. Joo, kun miettii miltä toi pelihahmokin näyttää, niin tää homma kalskahtaa aika HC-työpaikkakiusaamiselta. No, oikeassa olet ja vähän silleen, että sit jos ei vedä niinku safkaa naamaan, niin se kuolee, niin onks sekin vähän niinku jotain tällaista fat shamingia, niin kuin, mut mä en halua nyt sellaisia. Niinku, pointtihan on mukava eskapismi ja mukavat lapsuusmuistot, niin siis ei nyt mitään työelämän kapitalismin karua arkitodellisuutta tarvitse siihen sotkea, vaan elämme mukavassa fantasiamaailmassa, jossa vaan joku ihme lannenvaatetyyppi heittelee kirveellä jotain tuommoista ötöä. Tämä on täyttä eskapismia, eli hömppää. Me olemme Hömppä-kanava nimittäin, me emme ole asiakanava, vaikka asioistakin me voimme kyllä keskustella. Paljonhan on taas tapahtunut ja ikäviä ja vielä ikävämpiä asioita tässä maailmassa. Oliko tää nyt vika vastus noin helppo vai tuleeko sieltä joku toinen pian? Kato! Se muuttui kärpäseksi, se olikin ovelampi juttu, ja minähän siitä hirmustuneena menin ja tapoin itteni. Ja alusta pitäisi aloittaa. En mä nyt kuitenkaan halua aloittaa, kun mä haluan vaan nyt päästä tän läpi. Tää on niinku final fight. Tästä tulee vähän mieleen toi lapsena kovileffoi oli tietysti Alien, ja oli Predator. Mut sit kolmas, vähän yllättävä, mikä ei oo niin niinku ehkä nykyään ihmisten tietoisuudessa, ne oli toi Kärpänen leffat. Jeff Goldblumin versio. Siitähän on myös se 50-luvun versio, mihin tää pohjautuu, mutta vitsi ne kasari kärpäs ykkönen ja kakkonen. En mä tiedä, oliko se kakkonen tehty Ysärillä. Vitsi niissä oli niin karmivat ne hirviödesignit, että ne jotenkin kyllä pientä mieltä järkytti. Jotenkin mä muistan, että lapsena mä jotenkin yhdistin noin ötökkän hahmot niihin kärpäselokuvan hirviöihin. En mä sit tiedä, miksi mä lapsena oon kattonut sellaista, mutta noniin. Nyt tuli loppu. Ja muna saatiin auki ja sieltähän totta kai kuoriutui nainen, kuinkas muutenkaan. Nainen on aina miehen palkinto näissä Game Boy-peleissä. Congratulations, you have saved your lovely Tina from the monsters. Tiina oli se, joka meidän piti sitten pelastaa tässä ja kuitenkin nyt
Takahashille kävi kuitenkin onnellinen loppu tässä, vaikka tässä nyt olikin ehkä jotain kiusaamismakua vähän niin kuin just tätä analysoi, mutta hän pääsi mukavalle rantalomalle sitten mielitiettynsä kanssa tuonne rannalle katsomaan, kun tulivuori ehkä purkaantuu tai jotain. Presented by Hudson Soft. Ja nyt me tiedämme kaiken Hudson Softista sitten myös, että se on joku rautatiefanin idea ja siellä on ollut erittäin omituinen työpaikkakulttuuri, mutta eikö tässä muita kreditsejä nyt tullut sitten ollenkaan? Tässä on vaikka presentoinen. Kuunnellaan nyt sitten musiikki. Tää vaan jatkuu. Ei mistään napistakaan tapahdu mitään. Eli se oli nyt sitten tämmönen. Tää jumitti vielä itseänsä vähän niinku tähän, että that's it. Game over, man. Game over, sanoi Hudson. Ei kai sit muuta kuin... No nyt tulee loppu. Ei jatku mihinkään. Selvä. Kiitos. Mutta se oli hyvä peli mielestäni kuitenkin, huolimatta tai mitenkään lukuun ottamatta näitä taustastooreja. Suosittelen kyllä. Ja jos joku, en tiedä. Jos joku haluaa ostaa ton, niin mulla on kyllä toi, mutta en mä tiedä, raskinko mä luopua siitä. Kyllähän ne on nykyään kaikki kopioina tuolla digitaalimaailmassa, mutta. A good game. Mutta mä pistän poikki hetkeksi aikaa ja yritän katsoa Tukholman kautta, että pääsisikö paremmin linjalle. Jos ei, niin ei niin, mutta palataan ihan tuota pikaa.